Tervetuloa kakkosen selohkon otteluun Tiepenille 7 vastaan OPS. Ja saman tien toinen kulma kotijoukkueelle. Ja kotijoukkue siirtyy Ja kuudella minuutilla vierasjoukkue. Pelikello on käydessä 13 minuuttia. Kotijoukkue siirtyy 2-1 johtoon. Maalintekijä 25, Tomas Koroma. Vierasjoukkueen ensimmäinen kulma. Ei,
8 minuutilla kotijoukkue siirtyy 3-2 johtoon. Maalin tekijä ja hattu temppu Tuomas Koromaa. Harskala Messi niin näin. Elämäri mäin puolustus.